Hei ja tervetuloa Etelä-Afrikkaan. Meillä meni koronan takia maan rajat kiinni maaliskuussa ja tänään on 100. päivä lockdownissa. Aika tiukat rajoitukset ja koska ei turistit voi tulla tänne, niin nyt pääsette ainakin virtuaalipäiväretkelle. Ollaan 50 kilometriä Kapkaupungista Valasreitillä. Täällä on False Bay oikealla ja lähdetään etsimään valaita. Katsotaan kuinka käy. Ja heti Gordons Bayn jälkeen menee tie ylös Stiembraspadon vesilaitokselle. Ja jos on aikaa, niin kannattaa ajaa tämä lyhyt reitti ylös. Näkee hienoja maisemia False Bayhin ja jos ei ole pilvistä, niin Pöytävuori näkyy hyvin. Ja tämä on myös hyvä paikka mennä katsomaan auringonlaskua. Nyt olemme Stiembraspadon yläparkkipaikalla. Tuolla näkyy Strand, Gordons Bay ja Somerset West. Itse asun Somerset Westissä tuolla vuoren alarinteillä. Ja tässä on nyt False Bay. Pöytävuori näkyy taustalla. Niin ja tämä valasreitti alkaa Gordons Baysta noin 50 kilometriä Kapkaupungista. Menee False Bayn rantaa pitkin Roy Elsiin, sieltä edelleen Betty's Bayhin, jossa voi nähdä pingviinejä. Ja sieltä kun ajaa vielä noin puolisen tuntia, niin päästään Hermanukseen. Ja Hermanus on maailman paras paikka nähdä valaita rannasta käsin. Siellä voi myös mennä risteilylle, mutta usein näkee valaita ihan siellä rannalla. False Bayn lahti on pinta-alaltaan noin 1004 kilometriä ja sai nimen siitä, kun kauppalaivat satoja vuosia sitten tulivat ja usein sumussa niin luulivat, että olivat ohittaneet Cape Pointin ja kääntyivät lahteen ja sitten vasta huomasivat, että pitäisi jatkaa matkaa vielä, että pääsisi Kapkaupunkiin ja siitä edelleen kohti pohjoista. No niin, nyt ollaan Dapatsahat nimisellä pysähdyspaikalla. Näitä on useita reitin varrella, mihin voit pysähtyä katsomaan valaita tai maisemia. Ja vaikkei valaita näkiskään, niin maisemat on ainakin upeat. Täällä False Bayssa voi nähdä 4 eri valaslajia, 5 eri delfiinilajia, valkohaita ja muita haita, hylkeitä ja silloin tällä myös miekkavalaita. Ja sitten tien päällä voi nähdä paviaaneja ja jos oikein hyvä tuuri käy, niin leopardia. Niitä on jonkin verran, mutta ovat aika arkoja, niin ei niitä kovin usein näy. No niin ja nyt olemme Betty's Bayssä. Pieni, reilu 1000 asukkaan kaupunki, noin tunnin ajomatka päässä Kapkaupungista. Ja täällä on siis pingviinikolonia, muutama 1000 pingviiniä. Ja yleensä pääsee hyvin lähelle niitä nyt, kun se paikka on suljettu koronan takia, niin tullaan näkemään muutama vaan todennäköisesti. Etelä-Afrikassa on 2 pingviiniyhdyskuntaa mantereella, eli tämä Betty's Bayssä sijaitseva Stony Point ja sitten kuuluisampi
Boulders Beach Simonstownissa, myös kaupungin lähellä. Itse tykkään enemmän tästä Betty's Bayn pingviiniyhdyskunnasta, koska täällä on vähemmän turisteja, niin se on miellyttävämpi. Ei ole niin paljon tungosta kuin Boulders Beachissä. Ja tässä kun ajelin, niin onneksi huomasin tämän pikkuveijarin. Oli ylittämässä tietä. Tämä on Angulet Tortoise. En tiedä, onko suomenkielistä nimeä. Täällä on yksi pingviini puskassa. Mutta lähdetään katsomaan, näkisikö lisää. No niin, siinä on pingviini. Ja sitten kun jatketaan tänne päin. Siellä on kalliotamaaneja. Kalliotamaani, eli dassi, on norsun kaukainen sukulainen. Vaikka ne ei muistuta toisiaan yhtään, mutta näin tiedemiehet väittävät. Katsotaan, tuolla ne on. Betty's Bayn lähellä löytyy Harold Porter Botanical Garden, eli kasvitieteellinen puutarha. Mutta sekin on nytten kiinni. Tämä on ihan kiva puutarha ja puutarhasta lähtee myös haikkausreittejä. Tuonne ylös vuorelle menee yksi reitti, se on leopardireitti. Siellä voi nähdä leopardia. Sitten menee toinen reitti, joka ei ole niin haastava. Menee jokea pitkin kauniissa maisemissa. Mutta jäi nyt väliin tällä kertaa. Asukasmäärään nähden Betty's Bayssä on aika paljon taloja. Mutta suuri osa niistä on loma-asuntoja. Eli joko eteläafrikkalaiset, jotka asuu kaupungissa tai Johannesburgissa tai muualla, hankkivat täältä loma-asuntoja, mutta myös Euroopasta aika paljon saksalaisia ja ruotsalaisia tulee tänne talvea pakoon. Ja nyt olemme Betty's Bayn ja Kleinmondin välissä. Ja täällä on Kohelbergin luonnonsuojelualue. Täällä on vaellusreittejä hienoissa maisemissa. Nyt aurinko vähän heijastaa ikävästi tuulilasista. Upeita maisemia. Nyt ollaan Kleinmondissa. Tämäkin on hyvin pieni kaupunki, mutta tuolla satamassa löytyy kivoja ravintoloita ja pieniä kauppoja. Eli jos ajaa tätä reittiä ja on aikaa, niin kannattaa pysähtyä jalotella vähän. Täälläkin on valaan katselupaikka, mutta me jatketaan nyt Hermanukseen. Kello alkaa olla jo aika paljon. Ja matkalla Hermanukseen, jos on aikaa, niin voi piipattaa viinitilalla. Niitä on muutamia tässä tien varrella. Tässä kohta on Benguela Cove, ihan hyviä viinejä. Mutta minulla on tarpeeksi viiniä, niin en nyt pysähdy. Niin, tervetuloa Hermanukseen. Noin 1,5 tuntia kaupungista ja
ollaan Hermannuksen rautatieaseman edessä. Mennään katsomaan. Tämä rautatieaseman rakennus on yli 100 vuotta vanha, mutta se on erikoinen, koska täällä ei ole junarataa. Eli asemarakennus rakennettiin ja silloin oli vielä suunnitteilla rakentaa junarata tänne, mutta se kuopattiin ja tänne ei ole siis tullut yhtäkään junaa. Ei, en tiedä, onko maailmassa vastaavaa rautatieasemaa. Ollaan Hermannuksessa yhdellä valaan katselupaikalla. Lokkien lisäksi ja valaiden lisäksi täällä näkee myös kalliotamaaneja. Niitä on melkein aina tässä. Katsotaan. No niin joo, siellähän niitä on. Laiskottelemassa iltapäivä auringossa. Täällä Hermannuksessa on kiva rantareitti, mitä voi kävellä samalla kun yrittää tähystää valaita. Yksi valas näkyi vähän aikaa sitten, mutta aika kaukana, enkä ehtinyt ottaa kuvaa tai videoa. Hankala zoomata. Siellä näkyy nyt ensimmäinen valas. Ja mentiin eri reittiä, vähän lyhempää vuorten yli. Ja kohta näkyy Stenbrasspato, joka on yksi kaupungin suurimmista padoista. Ja kuten osa teistä tietää, niin pari vuotta sitten oli paha vesipula. Padot olivat melkein tyhjiä, mutta nyt tilanne on parempi. Viime vuonna satoi hyvin ja tänä vuonna on myös satanut hyvin. Ja padot ovat melkein täynnä, yli 90%, eli se vesikriisi on onneksi takanapäin. Kohta näkyy nyt vasemmalla se isompi pato. Ajetaan alas Sir Lauris Passia. Ne ollaan 450 metrin korkeudessa ja aika lyhyellä matkalla tullaan alas merenpinnan tasolle. Ja nyt jos olisi parempi valaistus, niin näkisi miten paljon viinitiloja on täällä rinteillä. Somerset Westissä on aika paljon viinitiloja ja Stellenboschin viinitilat on vaan 20 minuutin ajomatkan päässä. Ja nyt kun aurinko on laskemassa, niin on hyvä päättää
virtuaalinen päiväretki. Pysykää terveinä ja tulkaa Etelä-Afrikkaan heti, kun rajat aukeaa. Nähdään!